Morjes! Nyt tehdään vähän erilaista materiaalia, eli en oo mehtäkamppeissa, vaikka Oranssessa onkin, justiin tulin töistä. Ja nyt tehdään vlog-tyylistä metästysvideo erähommista ja toinen tili tulee. Aleksi Peltola nimellä löytyy YouTube-kanava, mihin tulee sitten tämmöstä arkista metästystä, kalastusta, touhua metästyksen parissa. GoProlla kuvattuna, ei aina kaadu elukkaa. Kuikka Huntingin kanava ei häviä mihinkään. Sieltäkin tulleet materiaalia varmasti ja paljon. Mutta kun tulee yli 200 mehtäpäivää, kalapäivää vuodessa, niin mä kuvaan melkein jokaisen. Ja sieltä jää hyviä juttuja pois ja niitä ei tule julkaistua, niin tässä on sitten vaihtoehto. Eli laita tuo toinen tili seurantaan, jos haluat tulevaisuudessa seurata tämmöisiä juttuja. Viikko olisi joulua. Lähdetään vähän riistanhoitohommiin, hyppyyttää koiria, vaihtelee pattereita kameroihin ja nuolukivihommaa, loukulla käyvää. Mitä ilta tuo tullessa? Pimeätä tulee ihan justiin. Ja ei kai siinä. Lähdetään jakson pariin ja kommentoi alle, jos haluat tämmöstä lisää ja mitä tehtäisiin ja muuta vastaavaa. Mutta muista tilata kanava, siitä on apua minulle aika paljon. Ja Kaski ja Kajo lähtee matkaan ja lähdetään niitä juoksuttaa samalla. Lähdetään etenemään. Mä vähän syön ja pimeä tulee varmaan sillä aikaa, niin lähdetään liikkeelle. Varmaan taustalta kuuluukin, miksi mehtäkamat teillä on aikaisemmin päällä. Täällä alkaa tämmönen pieni rieha. Mehtäkamppeet laittaa päälle. Joo, pieni rieha. Mutta katsotaan kohta. Teillä on ollut päivä tässä välissä, että te ette käynyt metällä. Ja hirveä mekka. No joo, ymmärtäähän se. Mulla ei löytynyt nyt sitä valoa. Katsotaan miten pimeä jakso meille tulee. Se pihassa voi vähän pimeätä. Kyti! Ei näkynyt videolla, mutta no pyssy tonne vielä. Otetaan tuosta varastosta niin ämpärillinen kaura. Liian pehu. On vähän intoa. Jaha. Aloitettava tankkihommista. Ja kun mietitte, että miten noita jaksaa tommosia koiria, kun ne on noin vauhkona. Niin tuolla pojalla ei ollut heijastimia. Niin hyvin rauhoittuu auto. Kajo kävi jo siihen nukkumaan ja tuo justiin tuli takapenkille uudestaan. Ollaan ajettu semmonen kilometrin verran. Mutta ohi tuossa kun mennään tankille, niin siinähän on S-marketti, niin pitäisköhän käydä hakemassa pattereita lisää. No siis tällä hetkellä on 4 kameraa metässä. Niin voitais käydä vähän pattereita vaihtamassa samalla, niin tossa yhdessä on muuten äärettömän hyvä, ei oo mikään maksettu mainos, mutta äärettömän hyviä pattereita keikataan läpi. Nämä on kyllä hyvin kestänyt. Oon mä kokeillut niitä akkujen kanssakin pelata tuolla, mutta en tiedä. On jotenkin helpompi tuo patteria. Kaudesta meillä.
Tänään oli väkeä kaupalla. Kello oli kato justiin 3:30, mitä se on? Vähän yli 4. Mut joo, keli on kyllä aika ankee. Miten tää näyttää videolta, että mulla osoittaa suoraan tuohon keskelle. Voi ne osoittaakin. Ankia keli kyllä, mutta ei se mitään. Hyvät vehkeet päällä, niin kyllä me nähdään pattereita vaihella. Näyttää vaan tuo mun apukuski siltä, että onkohan se lähdössä mihinkään. Ostin Vartan pattereita. 12 kappaletta ja 729 alkaliparistoja. Ei oo kokemusta, mutta nyt tulee kokemusta. Niin. Mutta käydään nyt ensimmäisenä kahtoo tuo yksi nuolukivi ja siellä on kamera ja sieltä ei ole tullut kuvia pitkään aikaa ja katsotaan, että onko siinä ollut liikettäkään. Vähän epäilys, että siellä ei oo liikettä ollut, niin vaihdetaan se paikkaa toiselle kivelle. Tsekataan pannat. Onko koirien pannat päällä ja varmaan kuuluukin, niin joku muukin kahtoo tuolta pannat kaskipääkin. Tuosta kaskinpanta 5 sekunnille. Se on tuo G10i. Katsotaan nyt ei ole niin Kajola Artemiksen panta. Saatu. Tänne päin, Kasi. Tänne päin. Hyvä. Sinne vilaa. No niin. Täällähän on oikeesti lunta. Mä kun laitan nuo heijastimet pojille. Näkee autoilijatkin. Mitähän täällä on? No ei kovin häävistä. 5 senttiä. Ja vettä. Ostin tämmöset huippusaappaat. Huippusaappaat, nää on tämmöset lyhkäiset mallit. Jos mietit, että miksi, niin miksi tämmöset lyhkäiset, niin oli puolet halvemmalla. Kajo, paikka. Joo, piti ottaa Kajo kiinni, kun se on paha tapa, jos toinen haukkuu jotain, niin lähdetään sinne sitten heti perään. Tuossa on järvi vieressä vaan. Suoraan sitä järveä kohti, voi vittu. Ei me nyt päästy sinne kivelle asti, mutta lähdetään pelastushommiin. Vikitiikin vieressä. Nyt se menee Vikitiin. Kuuluu auto tulee just. Joo, ja niistä. Ehkä. Kyllä se kääntyy. On se jännäs. Taitaa se tuonne jäälle. Tässä järvet molemmin puolin. No niin. Ajoraikka.
Kyllä on kelevannutkin tää kivi. Tänään täytyy tulla tämä kivi korjaamaan jossain. Mä aina piksusti laitan. Tää on kyllä kelevannut, kun se on näin loppu. Tästä on maassa. Ja sullakin on nokka pystyy. Mennään eteenpäin. Ja se meni jo Pikitiestä yli. Se meni tuonne jäälle ja ei tuossa yhtään hukkaa. Tuolla missä me käveltiin, niin se on sieltä painanut takaisin suoraan reittiä ja Pikitiestä yli. Niin vaarallisesti pyörii, vaikka taitaa olla tikkujalkani noissa vesistöjen lähellä, että täältä lähtee ottaa kaski pois. Tarkistetaan se jälki, mikä täällä on. Siitä koira. Kyllä tuo kuulee jänikset enää. Kyllä olla. Onko jänis? Minä ottaa koira. En ois kyllä uskonut, että se jänis on, mutta se vaan otti tommosen pitemmän siirtymän sitten tuo jänis. Ja nyt voi olla, että me ei saa pois sitä tuolta mettästä. No ei joku 200 metriä koiraa. Ja tää on ralli päällä. Tuo vesistö on tossa vieressä, kun jänis varsinkin on ajossa, niin ei tohi pitää, otetaan kyytiin. Se on niin vaarallinen, menee tonne kyllä aika herkkää jäälle ja saa sitten koiran kyllä siitä hukutettua. Täällä on ainakin koskematon tie. Ollaan vähän armeijan alueella. Ei kehtaa täällä ajattaa, vaikka meidän maita onkin. Kaski! Tänne! Kaski! Tänne! Tänne näin! Tulee! Tänne! Kyytiin! Kyytiin! Hyvä, kyytiin! No, hyvä! Hienosti ajoit, hyvin ajoit, joo. Etsitään vähän turvallisempi elukka sulle. Hyvä oloinen elukka, kun ei täällä on isoja hukkia. Varmaan päästi koira aika lähelle. Vielä kun lunta on, niin luottaa väriinsä. Niin. Mutta joo, mennään seuraavaksi loukulla käymään ja... Joo, kaskille jää vähän pallo. Loukulla käymään ja vaihdetaan sinne patterit. Siellä näytti louta, niin ei vitti. Sieltä ei yhtenä päivänä tullut kuvia ja kävi silloin ja ei ollut pattereita mukana. Jos se temppuilee yhtään, niin mä aina vaihdan patterit heti. Sieltä pitää joka päivä tulla kuvaa ja jos ei tuu, niin pyytämällä pitää saada. Onneksi purreliin saa laitettua viestiin. Tuo toinen kamera oli Night Force, mutta katsotaan sitä kohta, kun mä pääsen vähän tonne selville vesille. Pistetään tuo takapenkin pollukka juoksemaan tuohon pätkätielle. Saa sekin vähän kuntoa, kun ei äsken päässyt oikein juoksettelemaan. Kajo! Ja eihän sitä tiedä, että löytyykö tuolta jäljeet vielä. Kaskia vituuttaa.
takapäähän. Juoksutetaan tässä vähän matkaa tuolta kajoa ja se kyllä merkkaa, jos on supinjälettä, mutta ootpas sä. Ja mennään loukulle, palataan siihen. Se on tuo kaski hyvä, kun sille jää tommonen polte päälle, kun ottaa se auto ajosta, niin se ajaa niinku tossa autossakin koko ajan. Mulla on yleensä häkki tossa takapenkillä, missä se nyt ei oo mukana. Niin ajaa tossa koko ajan pientä ajoa ja sitten kun päästään sen pihalle, niin se loppuu kun se ei. Mutta kohta lalo. Uskomaton muisti noilla koirilla. Kajo meni suoraan tonne loukulle. Ajettiin ohi. Noin, nyt loppu piippaus. Jonna kyllä muistaa hyvin että milloin ollaan missäkin käyty. Jos jotain elukkaa on ollut varsinkin, niin Kajolla ei tarvitse, kun mennään ruokinnan lähelle, missä on kamera, niin se tietää heti mikä homman nimi, jos menisi mennä ohi. No, vähän evästäkin. Mutta vaihdetaan sitten kameran patterit seuraavaksi. Ihan burri. Tämä on vanha lehe. Ärsyttävä koko tuo 12 patteria. Mä en 10 paketissa yleensä. Anna sitten näitä 8 paketteja vaikka kuin monta ja yhtään täällä. Vaikka se vartassahan oli 12. Nyt löyti kentät ja luukku kiinni. Se oli siinä. Se oli siinä ja astuinpas tuo. On tommoset topparit tuossa, ettei loukku käynyt sivulle. Niin, ihan itse tehty. Vähän alhaalla se on, mutta on olkoon. Ja astuin tuohon topparille. Ei tullut muuta saappaaseen reikä. No tuli siihen. Ai, osaan. Voitaiski tästä kävellä tuohon Nuolukivelle. Se olisikohan tuosta puoli kilometriä ehkä. Ei onko voi olla kilometrikin matkaa. Niin. Mutta vaihdetaan ensin tuohon toiseen kameraan patterit. Vien sinne Nuolukivelle patterin kamera. Jos on erimerkkisiä pattereita, niin ei kannata sekaasikijöä laittaa. Nää yleensä ei kestä kovin pitkään. Jos pikkusenkin on eri virta-arvo tai jännite siis, niin ei yleensä pelitä. Perkele, kun ei tullut muovipussia mukaan. Pattereitahan ei enää on pitkiin aikoihinkaan suositeltu, että laittaisi kuivajätteeseen. Ja nykyään se taitaa olla tullut uusi laki, että se on rankaistavaa. Elikkä voin olla väärässäkin, mutta niin paljon pattereita menee kuivajätteeseen tänä päivänäkin vielä, että niitä sitten tulee ongelmia tuolla kaatopaikoilla, kun ne saattaa aiheuttaa semmoisen efektin kuin tulipalo siinä. Kierrättäkää näitä. Ei oo iso vaiva. Kauppareissulla löytyy kierrätyspaikkoja ja jos ei löydy, niin nämä lähti jo käyntiin vaikka kuin 5 patteria. Tästä tuo vielä pois päältä.
Tästä vähän hihnoja taskuun. Lähdetään sinne Noulukivelle. En tiedä näkyykö kamerassa, mutta siinä on näätä tepastellut jääreunassa. Täytyy tuo rauta tähän sillan kuppeeseen. Mä oon tossa ollut tuossa alapuolella. Tuolla kanssa. Aika paljon tepastellut. Mitä mä sanon? Minkki eikä näitä. Minkki tuo. Niin. Täytyy rautalaatikko tuoda tuohon johonkin. Niin on. On tossa lammella pitänyt rautoja, mutta ei niihin mitään mennyt. Täytyy tohon sillankuppeeseen tuottua. Ainakin helppo käydä kahtomassa. Joku viritys tehdä siihen. Tiedättekö mikä on varsin perseestä? Suunnistaa pimeässä. Näkyvyys on tämä, niin sitten kyllä aika pusikkoa vielä. Ei oikeastaan mulla kuin kännykkä kädessä. Jaa. Meillä oliko ajo? Ja herätti. Nauratti tuossa, kun keskisuomalaisessa oli juttu, että jäniskantaa Keski-Suomessa todella huonoja. Asutaan Jyväskylän laitamilla Kuikassa, niin kyllä meillä on jäniskanta todella kova. Ja tänä vuonna varsinkin tuntuu olevan. Sunnuntaina Kaski nosti 2 jänistä ylös, mutta se ei oikein ajanut kumpaakaan. Nyt kyllä jänis sitten maistui aika hyvinkin ja oli ihan vieraita paikkoja, en ole käynyt ennen. Tästä on monesti lähtenyt peura tai kaurisajoa tästä Noulukiveltä sinne, että sillä mä tämän kameran tänne tuonkin. Mutta suunnistetaan nyt sinne kivelle. Ei varmaan näy kamerassa, mutta voi sitä vähän näkyä. On siinä jänis tepastellut joskus. Sen perässä se kaski varmaan. Noulukivien lähistöt ja soitten lähellä ja vesistöjen lähellä märässä. Jostain syystä tuntuu alkukauan jänikset aina olevan. Tuostahan se kaskikin näköjään. Kyllä se sen jäniksen perässä on. Tuossa on vaan hevostila vieressä. Yllättäen jotain semmoista vähän vaarallista. Harmi, kun en saanut videolla, kun ihmettelin, että mitä se kajo pyörii tässä vieressä. Nyt lähti 2, en tiedä olisiko ollut pyynti. Täällähän ne asustelutkin. Niin, minun ja koiran välistä. Tuosta lähti toinen. Onpas muuten kieppi siinä. Vaan huono kun monesti 2 koiran kanssa on liikkeellä. Niin toinen kun jotain löytää, niin toinen painaa suoraan viereen. Mutta lähdetäänpäs heti sitä Noulukiveen. Minusta oikein raakat polut mennään tähän. Nää taitaa olla. Terve. Eikö pyy ollut kiva haukku? Nyt voitte arvata nämä mun saappaat, miten ne kestää. Kaski on mennyt. Se on mennyt, en mä tiedä saako tuosta mitään. No niinku 300-500 metriä mennyt nyt jotain jäljestä. Ei vielä aika.
siinä kato 30 tulee ääntä. Mutta joo. Kivi. Price. Jos me seurataan tätä polkua, niin mä luulen, että me löydetään. Mutta mitään. Kyllä se nyt sai yksi. Ai voi pojat, täällä olisi niätä mennyt. Naata pomppinut. Kajolle naata. Tiedäkkiikö tuossa? Siinä olisi naata, joo. Naata jäädä koira. Noin paljon kiinnostaa. No siinä meillä olisi kivi. Kivi ja siitäkin hattu. Tuohon sitä mauskoteltu menemään lopsutettu. Hattu on jossain. Ajo kuuluu taustalta. Tuossa mulla on ollut tuolla valoja vaikka kuinka. Searching network. 4G. Suunnilleen. Nyt lähdetään hakemaan auto valmiiksi ja lähdetään seuraamaan kaskiajoa ja jos näyttää siltä, niin käydään sinne ruokaa viemässä peura ruokinnalle. Siinähän se sitten on jo myöhä. Joo, Kaskisilla ajanut ehkä puolisen tuntia, 20 minuuttia vielä. Pyörii pienellä alalla tuo ajo, niin ei kärsi ajaa autolla ohi 150 metriä matkaa vaan siihen tiehen. No se pätkäs, mutta ei ole kohta sinne ruokinnalle. Paska jo kyyti. Herra tuleekin ihan omia aikoja pois. Tuleehan kyytiin sitten. No niin. Mikä juttu, Kaski? Mikä juttu? Miksi sä pois tulit? No, miksi tulit pois? Niinkö hukka? Ei sitä noin vaan lopetella. Pojalla tuntuu olevan vetoja. Katsotaan, ottaisiko kolmannen ajoa vielä tuosta ruokinnalta, kun ihan siihen evästä. Riki oli pysynyt pöystyssä. Päivä kun on kannellinen, niin ei niin hiiriä tule pahasti. On täällä evästä. On siinä pari päivää sitten käynyt peura. Hyvinkin päivästä. No peuraa tässä on käynyt. Ei ihan. Morjesta. Toi evä. Joo. No siinä oli semmoista touhua. Siinä tuli naapuri isäntä tarinoimaan, niin jäin tuossa ruokinnalla höpöttelemättä. Ja ihan jees iltatouhut. Mitähän tuo kello näyttää? No sehän on 6:45. Vähän pimeätä oli. Pahoittelut siitä. Mutta se on tää aika vuodesta. Tästä nyt rupeaa päivä pitenee pikkuhiljaa. Nähtiin näiden jälkiä, minkin jälkiä. 2 ajoa. Hyvät löydöt, vaikka ei ollut mitään jäljistä tietoakaan lähelläkään. Hirviä ollut liikenteessä, ei nyt jäähän kameroilta oottelemaan ja cmake.comista lähden seurailemaan kuvia. Silloin kun on useampi riistakamera, niin kannattaa cmakea käyttää ehdottomasti. Käykää tutustumassa, ei maksa mitään. Se kerää siis kaikki kuvat ja
Siitä on selkeä kahto. Jos tämmösiä haluat nähdä enemmän, niin käyppäs tilaamassa tuo meikäläisen nimellä oleva kanava. Siitä on pieni vaiva teille, mutta iso apu mulle tulevaisuudessa. Ja ei kai siinä. Ruvetaan editoimaan videoa ja laitetaan ulos. Seuraavaan kertaan. Moro!